Kaustisen Virkkalan iso kallio. Täällä on tuommoinen. Oho. Täällä on tuuli. Tuuli tuolta paiskua. Täällä on tuulee täällä kallion päälle. Vähän niinku huipulla. Täällä on haukia tämmönen näköala tuonne Kaustisen kirkolle. Kyllä näkyy koko kylä melkein. Mennäpä tuohon pääsee. Tuota näkyy oikeastaan parhaimmiten. Eikä päästä näykkää tuosta. Tosiaan sait kuvaa. Tuo näkyy Kaustisen kirkko. Tämmöinen.